Tämä haastattelu tehdään Novellen Elämänjanon haasteen innoittamana. Elämänjanoinen asenne vie yllättäviin paikkoihin, kuten haastattelemaan Kasmeria Linnanmäen laitteisiin. Kasmir on kultakurkkuinen kokki, jonka hitti Vadelma Bene sekoitti kansakuntamme. Kuinka pärjää tämä lohikeitolta tuoksuva Action Bronson lookalike vastakkain asettelussa? No niin, lähdetään liikkeelle. Turkistarhaus, elinkeino vaiko murha? Julmaa elinkeino. Folio vai skeptisyys? Ai kun mä säkäni niin voi. Ai folio. Armeija vai sivari? No armeija. Kosti uskonto ja isänmaa! Ai mikä toi oli! No, kumpaa kurkkuun menee, teetä vai kahvia? Kahvi. Akuankka vai mikkihiiri? Aina aku. No sitten vähän henkevämpään, usko vai ateismi? Puhuttaa mitä tässä on seuraavaksi! Ateismi. Entä kevät vai syksy? Kevät ehdottomasti. No mites Kasmir tuo parta, onko se vielä muodissa vai meneekö se tuohon So Last Season -osastolle? So Last Season rupeaa olemaan. I have to kill you. Paljon puhuttu maahanmuutosta, onko se sinun mielestäsi uhka vai mahdollisuus? Iso mahdollisuus. Entä maistuuko ruoka vai seksi? Seksi. Eutanasia vai ei? No mun mielestä eutanasia kyllä. Liha vai kasvis? Mulla on kokkina saakeli vaikea sanoa, mutta no, mennään nyt lihalla kuitenkin. Sitten mennään makuuhuoneen puolelle. Sadismi vai masokismi? Masokismi. Tarja vai Sauli? Tarja itseasiassa, Tarja, oi! Euroopan unioni vai ihan Suomi vain? Oi.